Hei vaan sinne kuvaruutujen toiselle puolelle. Ajattelin tulla hieman juttelemaan teidän kanssa semmosesta aiheesta, joka ihan varmasti on aika monenkin ihmisen mielessä käynyt heidän oma elämiensä aikana. Ja tämä oikeastaan konkretisoitui itsellekin tässä heinäkuun aikana, vaikka toki tämän aiheen parissa olenkin paininut aika lailla oman elämäni aikana. Ja tosiaan se, mistä puhun nyt, on oman itsensä ymmärtäminen ja tavallaan tietäminen tai ei-tietäminen siitä, että kuka sinä olet. Ja tosiaan tuossa heinäkuun puolessa välissä pääsin käymään tuolla Pohjois-Norjassa tuolla Riddu-festivaaleilla, joka oli itselle henkilökohtaisesti valtava elämys ja avasi todella suurin mitoin ymmärrystä ja tietoisuutta myös niinku, saamelaisuutta kohtaan ja ylipäätänsä tämmöisiä alkuperäiskansoja kohtaan ja kaikkea sitä kohtaan, mitä he ovat aikoinaan joutuneet kokemaan. Ja tavallaan kaikkia niitä tunteita ja kokemuksia kohtaan, jota he käyvät tällä hetkelläkin vielä elämissään läpi. Ja tuon viikonlopun aikana mietin moneen otteeseen sitä, että mihin minä kuulun ja missä minun omat juureni ovat, ja nähdessäni tämmöisiä hyvin vahvoja perinteisiä alkuperäiskansaryhmiä, joilla oli hyvin vahva identiteetti ja hyvin selkeä tehtävä ylläpitää tuota heidän sukuperintöään yllä, niin se sai minut hyvin paljon ajattelemaan omaa elämääni ja omaa itseäni ja sitä, että missä ovat minun juureni, missä ovat minun perintöni juuret. Ja ei tietenkään voinut välttyä aika ajoin tuntemasta itseään tosi juurettomaksi, koska tällä hetkellä en pysty sanomaan, että minulla olisi juuret jossain tämmöisessä selkeässä perinteessä, jota olisi ylläpidetty tuhansia vuosia, vaan enemmänkin olen tuntenut läpi koko elämän itseni todella juurettomaksi ja olen huomannut kaipaavani koko ajan johonkin. Ja tavallaan nyt kun näki tämmöisen hyvin tiiviin yhteisöllisen tavan elää, niin toisaalta niin kuin ymmärsinkin sen mitä olen ehkä kaivannut omaan elämääni. Eli vaikka olen pitänytkin itseäni aina hyvin vapaana ja hyvin sydän avoinna olevana ihmisenä, ja olen
pitänyt suuressa arvossa sitä omaa vapauttani, niin tavallaan olen koko ajan sydämessäni etsinyt itselleni tällaista tiivistä perheyhteisöä, sellaista perhekokonaisuutta, jossa voisin tuntea olevani jokin hyvin tärkeä osa tuota yhteisöä. Ja tavallaan se, että pääsin kuulemaan myös tällaisten ihmisten suusta, joilla on juuret hyvin vahvasti siellä jossain alkuperäiskansassa ja näissä alkuperäiskansojen perinteissä. Ja kun kuulin tämmöisten ihmisten sanovan, miten juurettomaksi he kokevat itsensä, niin en voinut muuta kuin hymähtää mielessäni ja mietin, että jos he tuntevat olonsa kovin juurettomaksi, niin pystyvätkö he koskaan ymmärtämään, miten juurettomaksi minä olen tuntenut elämäni aikana itseni, tietämättä mitään omista sukutaustoistani ja omista sukujuuristani. Ja uskon, että hyvin moni ihminen maan päällä on tässä samassa tilanteessa. Enemmänkin ihmiset eivät tiedosta omia sukuperimiään kuin se ryhmä, ne pienet ryhmät, näitä alkuperäiskansoja, joilla on hyvin vahva tietämys siitä, mitä he edustavat ja mitä heidän kulttuurinsa ylläpitää. Ja tämä sai minut miettimään paljon myös sitten omaa elämääni ja sitä, miten olen elämäni aikana kulkenut elämääni läpi opetellen sitä, että kuka minä olen. Ja tosiaan olenkin joissain postauksissa jo tuonut esiin, että olen ollut nuorena hyvin villi tytöksi ja olin enemmän tämmöinen seikkailumielinen ja koin valtavaa uteliaisuutta maailmaa kohtaan ja koko maailma oli niinku valtava seikkailuareena itselleni. Ja tämän vuoksi minulle oli jo hyvin pienenä paljon tärkeämpää tutkia maailmaa kuin istua kiltisti kotona ja opetella paikallaan oloa ja tietynlaisia naiselle ominaisia rooleja tai pienille tytöille ominaisia rooleja. Ja tämä aiheutti tietenkin omaan elämääni aika paljon haasteita, koska hyvin nopeasti aikakausia ja iän myötä kasvettuani tästä alkoi tulemaan hieman ongelma, koska se oma vapauden kaipuuni ja oma uteliaisuuteni sai tämmöisiä hieman kapinallisia viitteitä ja aloin saamaan erilaisia leimoja, voidaan sanoa vaikka tämmöisiä leimoja tai merkityksiä itseni ulkopuolisilta ihmisiltä. Kuulin kuiskauksia tai kuulin suoria sanontoja siitä, miten minusta ei voisi koskaan tulla mitään, koska olen liian mahdoton ja liian rauhaton ja en koskaan tulisi oppimaan mitään tärkeitä asioita elämässäni ja minusta ei koskaan tulisi varmaan mitään kovin isoa omassa elämässäni. Ja ehkä puhuttiin hieman myös, tai ei puhuttu, vaan saattaa olla, että itse otin itselleni tämmöisen leiman myös sitten suvun mustasta lampaasta. Eli tavallaan
sisarukseni tai serkut oli joko noin 5-10 vuotta vanhempia ja nuoremmat oli saman verran sitten nuorempia. Ja minä olin ainut tämän ikäinen, kun minä olin silloin nuorena, joten tuntui, että kaikki huomio kohdistui aina tavalla tai toisella itseeni ja tuntui, että en osannut millään tavoin tehdä oikeita asioita oikeille ihmisille. Ja tätä jatkui tosi paljon elämäni aikana yläasteelle mennessä, jopa sen jälkeenkin. Ja aloin kuulemaan yhä enemmän ja enemmän ihmisten suusta samantapaisia merkityksiä itselleni ja sanottiin, että olin hieman tämmönen villiluonteeltani ja olin ehkä hieman arvaamaton ja itse en oikein aina ymmärtänyt näitä kaikkia tämmöisiä merkityksiä, mitä muut ihmiset minulle antoi, koska minulle nuo viitteet olivat uteliaisuus, elämän halu tutkia asioita, halu kohdata ihmisiä, halu kokea elämää. Ja jostain syystä kaikki se, mitä tunsin intohimoisesti elämää kohtaan, tuntui muiden silmissä olevan jotain hyvin kapinallista ja hyvin epäsovinnaista naiselle. Ja toki varmasti osa niistä olikin tämmöistä hieman ääripääkäytöstä, mutta se sai minut oppimaan omassa elämässäni kulkemaan tietynlaisen tuupin läpi. Eli tavallaan olen oppinut kulkemaan tämmöistä omanlaistani polkua, missä tiedostan kyllä kaikki merkitykset, joita ihmiset minulle antaa ja pystyn tunnistamaan ihmisten eleistä ja reagoinneista, heidän ajatuksiaan itseäni kohtaan. Ja olen ajatellut, että niinku, hyvin pienestä pitäen, vaikka niin sanotusti olen etsinyt pitkään sitä, kuka minä olen, niin en ymmärtänytkään, miten vahva tieto minulla oli jo siitä tiedosta, mitä minä tiesin, että en ole. Eli tavallaan kaikki ne merkitykset ja kaikki ne leimaamiset ja kaikki ne sanat ja erilaiset tuntemukset, joita minuun kohdistettiin itseni ulkopuolelta, niin en osannut ottaa niitä itseeni omiksi viitteikseni, koska tavallaan tiesin jollain ihmetasolla, jollain sydämen tasolla tiesin, että minä en ole todellisuudessa tuollainen. Ja tämä sai minut niinku kulkemaan yhä uudelleen kohti uudenlaisia osa-alueita elämässä niin, että en jäänyt mihinkään merkityksiin kiinni. Jos olisin esimerkiksi jäänyt silloin pienenä siihen merkitykseen kiinni, että olen suvun mustalammas eikä minusta koskaan tulisi mitään, niin luultavastikin olisin varmaan luovuttanut ja alkanut elämään sellaista elämää, että minusta ei tosiaan koskaan ole mihinkään. Mutta sen sijaan joku sydämessäni, joku täällä syvällä sydämessäni kehotti minua menemään eteenpäin ja kehotti minua etsimään yhä uudelleen erilaisia kokemuksia ja kehotti minua hakeutumaan yhä uudelleen erilaisten ihmisten luokse, jotta voisin saada lisää kokemuksia ja lisää merkityksiä itselleni. Niin sanotusti kuuntelin kyllä, mitä maailma ympärilläni minusta kertoi,
mutta en osannut ottaa niitä itseeni, koska tavallaan jollain tasolla tunnistin, että jos jäisin kiinni noihin merkityksiin, joita minulle on annettu, niin en voisi enää kehittyä itseni kanssa eteenpäin. Toisin sanoen jämähtäisin noihin merkityksiin. Ja tämä niinku, mitä olen nyt havainnut oman elämäni aikana tämän ihmisten merkitysten antamisen itselleni. Eli silloin nuorempana tosiaan hyvin paljon sain ehkä tämmöisiä negatiivisiakin merkityksiä ainoastaan vain sen vuoksi, että olin niin utelias maailmaa kohtaan ja minua oli hankala kontrolloida, koska tavallaan minulla oli varmaan lapsesta lähtien jo semmoinen sisäinen tieto siitä, että minulla on oikeus tutkia maailmaa. Ja tässä elämän varrella sitten toki olemukseni on rauhoittunut ja joskus jossain vaiheessa jopa ehkä liian paljon huomasin, että olin sulkenut jo omaa olemustani liiaksikin, eli tietynlainen semmoinen avoin elämän intohimo oli jäänyt hieman taustalle, koska koitin niin kovasti päästä sopeutumaan muiden mukaan. Eli en jaksanut enää olla se ainainen yksinäinen tulisielu, joka kulki vaan omia reittejään eteenpäin, vaan niin kuin tuossa alussa kerroin, niin kaipasin valtavasti itselleni omaa perhettä. Ja varsinaisesti, vaikka meillä on ollutkin hirveän tämmöiset niinku hyvät perhesiteet aina niinku, isäni ja äitini puolelta ja paljon on tehty asioita yhdessä, niin silti en ole koskaan kokenut, että meillä olisi semmoista todella tiivistä yhteisöä, semmoista, että me olisimme koko ajan edelleen toisiimme yhteyksissä. Ja tämä on se, joka varmaan sai minut aikoinaan muokkaamaan itseäni toisenlaiseksi, jotta olisin sopinut paremmin johonkin yhteisöön. Ja se, mitä tapahtui tämän tietynlaisen itseni muokkauksen aikana, oli se, että menetin sen luontaisen oman kipinän sydämestäni. Ja tämä on jotain sellaista, mitä olen opiskellut nyt itseni kanssa tässä viimeisien vuosien aikana. Ja se, että olen alkanut löytämään sen oman sydänkipinän uudelleen elämään ja olen uskaltanut avata itseäni enemmän sille elämän intohimolle ja sille luontaiselle uteliaisuudelle maailmaa kohtaan, niin se on tuonut mukanaan ympärille uudenlaisia merkityksiä, joita olen kuullut ihmisiltä, sanontoja omasta viisaudesta ja omasta sisäisestä valostani, jota en ehkä itse näe vielä. Ja jälleen kerran olen saman tunteen äärellä, että näillä merkityksillä, joita muut ihmiset minulle antavat omasta viisaudestani, omasta rohkeudestani, omasta uteliaisuudestani ja omasta eteenpäin menostani, niin niillä ei loppujen lopuksi ole suurta merkitystä oman itseni kannalta, koska minä kävelen edelleen eteenpäin siellä omassa tuupissani, keskittyen hyvin vahvasti
tutkimaan maailmaa ja tutkimaan omaa itseäni ja omaa laajuuttani ja kaikkia niitä mahdollisuuksia, joita kannan mukana itsessäni. Ja sillä ei ole mitään merkitystä itselleni, millaisia titteleitä minulle annetaan ulkopuolelta tai millaisia asioita ihmiset näkevät minussa, koska tiedän sen, että jos jäisin kiinni noihin titteleihin, jos jäisin kiinni liiaksi noihin merkityksiin, mitä ulkopuoleltani minulle annetaan, niin tiedän sen sydämessäni, tiedän sen täällä syvällä sydämessäni, että oma kehitykseni hidastuisi ja parhaimmassa tapauksessa se saattaisi jopa pysähtyä. Ja olen pikkuhiljaa pääsemässä pienin askelin eteenpäin itseni kanssa. Olen pääsemässä pikkuhiljaa takaisin ymmärrykseen siitä, kuka minä todellisuudessa olen. Ja olen palaamassa takaisin siihen lapsuuteni ominaisuuksiin. Eli niihin luonnollisiin ominaisuuksiin, jotka tekivät jo silloin minusta aidon minun, ennen kuin aloin liikaa kuulemaan erilaisia selityksiä omista ominaisuuksistani ja omista merkityksistäni muille ihmisille. Ja tämä on varmaan yksi semmoinen asia, joka on pitänyt minut koko elämäni ajan siellä oman kehitykseni tiellä, sen, että en ole kompastunut niihin muiden ihmisten asettamiin merkityksiin, vaan olen uskaltanut kulkea myös sen haastavan ajan läpi, luottaen siihen, uskoen siihen, että minä olen hyvä ihminen ja minulle kuuluu aivan yhtä lailla ihania asioita kuin kenelle muulle tahansa myös täällä maan päällä. Se, että löytää sen vahvuuden täältä oman itsensä sisältä, jatkaa eteenpäin silloinkin, kun kaikki muut ympärilläsi ovat luovuttaneet toivon sinun omasta kyvystäsi kehittyä paremmaksi, niin silloin on aika sytyttää tämä oma sisäinen merkkivalo. Laittaa tämä oma sisäinen navigaattori täältä sydämestä päälle ja unohtaa hetkeksi ulkoinen maailma ja luottaa siihen, että sinulla itselläsi on kyky ja sinulla on sydämessäsi lahja muuttaa itseäsi juuri sellaiseksi kuin haluaisit tullakin. Eli ulkoiset puitteet ympärilläsi ovat ainoastaan vaan oman elämäsi kulisseja. Se, mitä kannat täällä syvällä sydämessäsi, olen ehkä aikaisemminkin puhunut tästä, että meillä saattaa olla kaksi ihan täysin erilaista maailmankuvaa itsestämme. Se, joka me olemme muiden ihmisten silmissä ja se, jota elämme arkielämässämme. Ja se mielikuva, se elämänkuva, jota kannamme täällä sydämessämme ja jota kaipaisimme niin valtavin määrin omaan elämäämme, että se tavallaan kantaa meitä eteenpäin myös silloin, kun meistä tuntuu, että maailma ympärillämme on ihan täynnä kaaosta ja kaikki ihmiset ympärillämme olisivat ymmärtäneet meidät jollain tavoin ihan väärin.
Ja tavallaan halusin nyt vain tuoda esiin tämän aiheen nyt tässä ennen elokuuta, koska elokuun energioiden myötä astumme valtavaan runsauden virtaan ja mitä paremmin pystyt ymmärtämään omaa itseäsi ja mitä paremmin pystyt luottamaan niihin oman sydämesi mielikuviin, tuottamiin mielikuviin, niihin tuntemuksiin, joita kaipaat täällä syvällä sydämessäsi, niin sitä enemmän elämä pääsee tuomaan sinulle uusia ihania tilanteita eteesi, vaikka ympärillä oleva maailmasi olisi antanut sinulle vaikka minkälaisia merkityksiä omasta itsestäsi ja omista kyvyistäsi ja omista lahjoistasi ja vaikka miten maailma ympärilläsi olisi tällä hetkellä painanut sinut niin kuin, kengän alle maata vasten, niin luota siihen, mitä sinä tunnet sydämessäsi, koska se on se ainut oikea majakka omassa elämässäsi. Ja mitä vahvemmin opit kuuntelemaan sitä omaa sisäistä tunnetilaasi, sitä omaa sisäistä unelmiesi maailmaa, jossa sinulla olisi kaikki hyvin elämässäsi, kaikki tasapainossa, kaikki erilaiset elementit tasapainossa omassa elämässäsi, niin silloin kun pystyt ylläpitämään sitä tunnetilaa ja muistutat itseäsi niistä ihanista mielikuvista, niin se on merkki universumille, että nämä ovat ne tuntemukset, mitä hän oikeasti haluaisi omaan elämäänsä. Ja silloin universumi voi alkaa tuottamaan eteesi uusia kokemuksia, tuomaan elämääsi uusia ihmisiä mukaan, antamaan sinulle uusia tunnekokemuksia näiden vanhojen tilalle. Ja tällä tavoin pystyt avaamaan automaattisesti sydämestäsi käsin sen oman runsauden virtauksen omaan elämääsi. Mutta näistä aiheista lisää vielä kohtapuoliin sitten elokuun kiviennusteessa, mutta halusin nyt tulla tänne ulos vaan tekemään teille tämmöisen pienen videon tästä aiheesta ja siitä, että miten ihania ihmisiä me kaikki ollaan. Siitäkin huolimatta, mitä ikinä merkityksiä ympäröivä maailma meille itsestämme antaakaan. Ja halusin tällä tuoda ehkä esiin sen ja muistuttaa sen, että muistaisitte pitää huolta tästä omasta sydämestäni ja näistä kaikista ihanista ajatuksista ja tunnelmista, joita kannatte täällä omassa sydämessäni, koska ne ovat se oman elämänne liekki, se joka vie teitä koko ajan eteenpäin omassa elämässänne kaikkien niiden haastavienkin aikojen läpi. Joten luottakaa sydämeenne, ruokkikaa tätä ihanaa tunnetta täällä sydämessänne ja opetelkaa rakastamaan itseänne enemmän. Siinä on kaikki tärkeimmät avaimet niin kuin oman elämämme runsauteen. Mutta näillä terveisillä kohta pääsemme jo elokuun ennusteiden pariin myös, mutta näillä terveisillä haluan toivottaa teille aivan ihanaa kesän jatkoa. Nautitaan näistä huikeista lämpimistä kesäpäivistä ja annetaan tämän ihanan kesäauringon asuttaa kaikki nuo ihanat kultaiset säteet tänne syvälle meidän sydämiin ja antaa niiden ohjata meitä eteenpäin sitten elämässämme. Mutta seuraavien videoiden myötä sitten taas pääsemme uusiin aiheisiin, joten nähdään jälleen uusissa videoissa. Moikka!